Ensimmäisen erän ainoa maali syntyi ajassa 18.44, kun jokeripuolustaja Bosic möhli syöttönsä suoraan Janne Ojaselle. Päätöserässä kotijoukko onnistui vielä kerran ja näin Tappara vei liigapisteet 2-1 voitolla. Päivän muut voittajat olivat Helsingin IFK, Hämeenlinnan pallokerho, Turun palloseura, JYP Hockey Team sekä Porin S. IFK johtaa sarjaa, Jokerit ja TPS tasapistein pisteen päässä.